koottua ravia lyhyellä sivulla, sitten seuraavalla pitkällä sivulla se tulla lisättyä raviin. Niin te voitte katsoa nyt, että mikä se ero on siihen. Eli nyt tulee enemmän. No oikein. Hevosen muoto saa pikkasen pidentyä. Se koko raami saa laajentua siinä, kun mennään lisättyä ravia. Näyttääkö Kannekin meille keskiravia ja lisätyn ravin eron vielä? Jos taas aloittaa toisen seuraavalla pitkällä sivulla keskiravista ja sen jälkeen yhden pitkän sivun lisättyä ravia. No se riittää, ei enempää. Ihan vaan keskiravia. Noin oikein. Noin, sitten pehmeästi kiinni. Ihan vähän pyöreämmälle kaulalle. Katso, tässä nyt taas tarkemmin. Mene alas takaisin perusasioihin. Onko mun hevonen tahdissa, onko se pyöreänä, onko se harmoninen. Ja sitten se Kanne lähettää sen lisättyyn raviin. Vielä vähän enemmän. Tule vaan. No, oikein, okei. Se varmaan riittää. Alkaa olla meidän hikiset paikat ja meidän talvikarvasilla hevosilla. Noin. Eikä voi tuva käyttiin. Eli tässä taas ihan samalla lailla kuin näissä muissa liikkeissä. Porras portaalta. Tempon lisäyksestä muutettiin se tempon lisäys ensin kevyessä ravissa. Se opetetaan nuorelle hevoselle tempon lisäyksestä. Kun se onnistuu, niin ruvetaan istumaan alas. Keskiraviin. Ja sitten kun keskiravissa hevonen on harmoniassa ja tasapainossa, niin pystytään lähtemään lisäämään lisättyjä raveja. Ja moni ajattelee usein myös sillä lailla, että en mä voi lisätä ravia, vaan pysty istumaan siellä. Niin tehkää ensin se hevoselle teille itsellenne helpoksi niin, että aloitatte ratsastamaan kevyessä ravissa. Silloin hevosen selkä on vapaa ja te pystytte antamaan sille hevoselle ehkä sen tarvittavan tasapainon ja rentouden ja tahdin siellä sen kevennyksen mukana. Että teille ei tule sellaisia hetkiä, että mä istun alas ja mä kauheasti pompotin. Ja se kevyt ravi tosiaan niin kuin antaa hevoselle sen vapauden siihen selälle liikkua. Ja sen jälkeen kun te huomaatte, että no, mä pystyn nyt lisäämään, mun hevonen on vastaa mun pohkeeseen ja vetää eteenpäin. Ja sitten voitte ruveta istumaan alas. Ja jos se alasistuminen onnistuu, niin se ei haittaa taas, vaan te voitte taas palata näitä portaita alaspäin ja mennä takaisin siihen kevyeseen raviin. Samalla lailla, jos te haluatte ratsastaa lisättyä ravia, jos ei se onnistu, niin palatkaa takaisin siihen keskiraviin niin, että te voitte korjata sen siellä keskiravissa teidän sen perusratsastuksen. Ja jos se keskiravissa onnistuu, niin palaatte takaisin harjoitusraviin. Minkä takia mun hevonen ei toimi keskiravissa se, että se luultavasti toimii myöskään harjoitusravissa. Eli taas palaatte sen, niin niitä portaita alaspäin. Ja se peruselementti taas, tahti, rentous, puolaintuntumus pitää aina tarkistaa siellä. On helpompi tarkistaa niistä helpommissa alemman tason asioissa. Ja tosiaan näiden liikkeiden opettaminen tosiaan menee nuorelle hevoselle tällaisissa portaissa. Ja samalla lailla kun mä opetan nuorille hevosille näitä liikkeitä, niin mä opetan ratsastuksen opettajana ratsastajalle näitä liikkeitä. Samalla lailla näitä portaita mennään ylöspäin helpommista paikista. Eli ei ole vaan sellainen joku kupla, että ylemmällä tasolla ratsastetaan noin ja moni miettii, no miten sinne edes pääsee. Sehän on ihan hirveän kaukasta.
Tässä demonstraatiossa mä haluaisin näyttää teille vähän, että miten mennään sinne ylimmälle tasolle asti. Ja sitten jos tulee siellä ylimmällä tasolla niitä ongelmia, meidän täytyy aina tosiaan palata alaspäin. Sen takia just nämä perusasiat ihan siellä niin alemmalla tasolla on erittäin tärkeitä niin, että me ei yritetä hypätä tätä portaita liian nopeasti ylöspäin. Ja tosiaan moni voi ajatella, että voi ei, että mä ratsastan, mulla on kauheasti ongelmia kotona ja mulla on aina nämä perusasiat on mun kanssa ja ei pysy hevonen tahdissa ja on jännittyy ja ei ole kuolaintunut. Mutta mä voin oikeasti vakuuttaa teille kaikille, että jokainen huippuratsastaja on näiden samojen asioiden kanssa pyörii joka päivä. Joka ikinen ratsastuskerta on ihan sitä perustaa, sitä, että kuunteleeko se mun hevonen, meneekö se eteenpäin ajavasta autosta eteenpäin, tuleeko se pidettävästä autosta takaisin, kuunteleeko se mun painoapuja. Eli voisin sanoa teille kaikille, että kaikille ratsastuksen harrastajille, ette ole ikinä yksin niiden juttujen kanssa. Joka ikinen Grand Prix-ratsastaja joutuu aina jokaisessa liikkeessä miettimään, että onko mun perusasia oikeasti enää kohdallaan vai ei.